Aseta painot. Kyykisty selkä suorana, tee nosto jaloilla. Pidä painolevy lähellä vartaloa. Nosta levyä ylös. Aseta paikalleen. Nyt toinen puoli. Kyykisty selkä suorana, tee nosto jaloilla. Aseta paino paikalleen. Istu penkkiin. Vie jalat jalkatuelle kapean haara-asentoon. Käännä lukkokahva ulospäin, vapauta kelkka, ojenna jalat. Ote käsituista. Lantio neutraalissa. Hengitä sisään, jarruta jalkoja hitaasti koukkuun. Ulos hengitys, ojenna jalat. Sisähengitys, koukista, ohja polvet varpaiden suuntaan. Ulos, ojenna. Hengitä sisään, koukista polvet yhdeksän asteen kulmaan. Ulos, hengitys, ojenna jalat. Liikkeessä on tärkeää ylläpitää lantion neutraalia asentoa. Koukista polvia aina varpaiden suuntaan. Pitä sisin vatsalihas, että lantiopohjalihakset aktiivisena. Jarruta hitaasti alaspäin, hengitä sisään. Ulos, hengitys, ojenna. Laske kelkka alaspäin. Käännä lukitusvivut paikalleen. Nouse ylös. Poista painolevyt. Kyykisty aina selkä suorana. Nyt toinen puoli. Ota tukeva ote painolevystä. Kyykisty selkä suorana. Hyvä. Kiitos.